Niin, morjestas kaikille. Se olisi MK täällä ja jatketaan ensimmäistä kertaa, missä on läpipeluuta eteenpäin. Ja viime jaksossa tosiaan aloitettiin tämän läpipeluun. Ja koululle kävi vähän kummia asioita. Täällä on pahoja henkiä myllertämässä ympärillä kuulema, joka ehkä johtuu tuosta Misaon kirouksesta. Sitä emme vielä tiedä, mutta Misaon huudot kuitenkin ilmestyivät tämän Jasmine-hahmon uneen, ja siinä sanottiin, että find me, jotakin semmoista. Ne olemme kenties valittuja hoitamaan tämän homman kotiin, ja tosiaan tässähän on Onigavara, Mad Fatherissa oli Ogre, ja voimme aina nyt seivata tai tallentaa hänen luonaan tosissaan meidän peliä. Ja joo, eiköhän mennä täältä vaan pois ja aloitamme vihdoinkin liikkumisen tässä pelissä. Että tämä siis onhan tää hahmo liikkunut, mutta me ei olla itse päästy vielä liikkumaan. Tai jos minä en ole päässyt itse liikkumaan, koska mähän tätä pelaankin. A flower pot. Nothing out of the ordinary. Maailman kiinnostavin asia näin heti alkuun. Principal's office, eli rehtorin toimisto. Rehtori on näköjään ihmissusi, koska nuo jäljet. Tää on aika boss-tuoli. Siis tämä mikä tässä on, mutta me ei päästä siihen nyt. Kirja, mielenkiintoista. Rehtorin päiväkirja. Exuary exit, cloudy. The emergency exit key fell out of the way. Somebody pick it up. Eli näköjään hätäuloskäynnin avain tippui vaasista ulos, jonkun pitää nostaa se, okei. Ja mistä ihmeen vaasista mahdetaan puhua? Ai tästä! Inspectit, no tottakai. What the fuck? Au! Mitä se siellä oli? Aha, menetettikö me nyt jotain? Siis hää? Poison! Keep going. Okei, meidän pitää olla näköjään erittäin varuillamme. Tässä sitten, että jos tää tämmöstä pelleily on. Me kuultiin niinku, tai siis minä. Miksi sanon koko ajan me? Minähän tässä feilaan. Luetaan nyt tää uudestaan, koska on hyvä välillä lukea dialogia. Sillä ihan vaan, että peli rekisteröi sen, että sä oot lukenut sen. Vaikka oletkin kuollut sen jälkeen ja pälä. Kuitenkin sitten tiedät, mitä siinä luki. Mutta joo, varmaan ymmärrätte, mitä mä tarkoitan, toivottavasti. Jospa me tuhotaan tämä. Myrkky leviää! Joo, Misao, eikö siis Jasmine kuolee. Et voi rikkoa sitä sinun bare handsillä, siis niin kuin sinun paljailla käsilläsi. Selvä, täällä ei ole mitään mieleen. Eikö hetkinen? Hetkinen? Kenties? Joo, ei. Mä luulen, että seinässä olisi voinut olla jotain, kun tuossa on tommonen. Tuossa oli tommonen verinen jälki ja niin tässä on tämä Onigavara. Tarkistin nyt vaan vielä varmuuden vuoksi, että huone ei olisi muuttunut tai mitään, mutta tota, nyt ollaan hallissa ilmeisesti. Tänne me ei päästä näköjään vaan niihin paikkoihin, jossa on tommonen nuolimerkintä. Onko tuo Aijaka? Terve! Miksi mä spektasin sohtan pöytään? Tää on henkilökuntahuone, selvä. Aijaka, luojan kiitos, että olet kunnossa. Jasmine, tulit juuri oikeaan aikaan. Nyt on elämän tilaisuus, niin. Siis noin äänet on ihan järkyttävän kovin taas. Kaikki varmaan kiinnosti, joo. Kun ketään ei ole täällä, niin voimme vapaasti katsoa herra sohtan pöytää. Ah, come on, nyt ei ehdi tehdä sellaista. Katso, mitä tapahtuu koululle. Katso. Ylin laatikko, tai vetolaatikko. Siellä on paljon rakkauskirjeitä herra sohtalle, ja miksi ketään kiinnostaa se? Kuka kehtaa lähettää rakkauskirjeitä herra sohtalle? No sä varmaan itekin tekisit, niin. Selvitetään, mitä ne kirjoitti. Aijaka, sillä ei ole mitään väliä. Mennään johonkin turvalliseen paikkaan. Minä pystyn näkemään kaiken. En ole edes katsonut tähän pohjavetolaatikkoon tai alimpaan vetolaatikkoon. Sä voit ehkä ignorata tän kaiken, mutta mä en kyllä. No, what do I care? Niin siis mitä minä välitän?
Mä luin toi jotakin hämmentävästi. I love you so much, teacher! Sitten tommonen merkki ja kolmonen perää. I want to wash your underwear. Mitä hel... Mitä? Siis... Mitä? Tää on ihan... Wow, tää aijaka on kyllä niin retkahtanut, että huhhuh. Nyt meni jälleen kerran vähän ahdistavaksi. Ja täällä on näköjään jonkinlaisia lokeroita. Mulle sanottiin, että mun pitäisi varoa jotain tiettyä lokeroa, kun mä olen jo ollut siellä huoneessa ja tulen sinne takaisin. Ties mitä se sitten tarkoittaa, mutta täälläkään ei ole niinku yhtään mitään, okei. Okay. En tiedä kuinka pitkään ollaan kuvattu, mutta toistaiseksi ei oikein progressi. By juice, onks meille rahaa? Mutta Jasmine! Lä ei ollut enää kolikoita. And the machine refused to change! Well fuck you then! Verta kaikkialla, mikäs sen normimpaa kaukupelissä? Adorn these places. Hetkinen, pitäisköhän tää muistaa? B-A-C. 2D, että 2 olisi piste DDD. Joo, adorn this... Hetkinen, onks nähä samaa? On, okei. Okay. Selvä. There's a piece of paper, pick it up. Yes. Ah! Vittu! Siis... What the fuck did just happen? Joo, mä selostan suomeksi. Alright, okei okay, joo. Näköjään tässä kuolee ihan joka asiasta. Mä nyt tsekkaan nää paikat. Ihan vaan siksi, että mä haluan, että peli rekisteröi sen muistiin, että mä olen puhunut ja tsekkailut asioita. Eli ei nosteta tota lappua ainakaan. Puhutaan Aijakan kanssa, koska vaikka ketään ei kiinnosta, niin jostain syystä haluan, että nuo dialogit kuitenkin luetaan. Joo. Mä oon rämpännyt nyt kahdesti nähä läpi, mutta kannattaa aina tupla tsekkaa. Ja on ihan varmuuden vuoksi vaikka näitä lokeroitakin. Mä teen, että nämä jotkut asiat voi vaikuttaa teidän mielestä turhilta, mutta itse kun en ole pelannut tätä läpi, niin pitää olla mahdollisimman tarkkaa. Mulle muutenkin sanottiin, että pengon joka ikinen paikka läpi, niin eiköhän niin tehdä. No. Okei, toi oli muutenkin aika turhaa. Menin painaa sitä nouta, mutta siis halusin vaan katsoa, että tapahtuuko sit jotain erikoista. Musta tuntuu, että jos me mennään väärään vessaan, niin me kuollaan tai jotain vastaavaa. Ei mennä vielä mihinkään, vaan tarkistetaan koko tämä alue ensin Voi vi... Bat! I'm Batman! Maila mies, tai siis maila muija. Olemme tällä hetkellä. Jos painan eskiin, niin item. Me ei pystytä niinku valitsemaan. Mailla, okei. Okay. Meillä ainakin on ase sitten ilmeisesti, jolla me tapetaan joku hirviö. Kysymysmerkki. Mihin mennä? Kiinnostais kyllä mennä kaikkialle, mutta... No mennään nyt vaikka tänne, ylöspäin. Other world, abyss. Okei. Okay. Pahaa onnea, me mennään näistä läpi. Joo, ei se mitään huonoa onnea tuo. En muutenkaan usko semmosiin, että jos menet tikkaitten alapuolelta, niin pahaa onnea ja sitä rataa tulee sinun niskaasi. Joo, kuulostipa toi taas tosi järkevältä. Hei. Kieli meinaa mennä solmuun. Someone's grave. There's no name on it. Okei, okay, eli nimettömiä. Tuntematon sotilas. On kuollut siihen, ja myös siihen, ja siihenkin, ja tähänkin, vaikkapa. Sacrifice the body, or the curse will never end. Uhraa ruumis tai kirous ei koskaan lopu, okei. Okay. Vaikuttaa kiinnostavalta maailmalta ylipäätänsä tämä, missä me nyt pelataan. No tietenkin, kun se on ihan uusia kaikkea, mutta voi vittu, kuollaanko me nyt? Joo. Kuollaanko me taas? Oletko tosissas? Hei. Hei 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 hei. Mikä tosta edes tuli? Okei, okay. Me ollaan kuoltu nyt 3 kertaa.
Ja nyt mä meinasin niinku mennä takas tonnekin. Hetkinen. Mennään taas tänne. Yritän mahdollisimman nopeasti saada asioita aikaiseksi. Mä en enää inspektoi mitään hautoja ton jälkeen. Ei kiitos. Voidaanko mennä tästä läpi? Jännää. Niin sit tota... Yritän olla mahdollisimman tehokas. Mutta kun tää vaikuttaa olevan aika vittumainen peli toisaalta. Siinä mielessä, että kuollaan heti tosiaan, kuten varmaan olettekin jo huomanneet, tota... täällä on kaivo. Josta löytyy... Boulders. Okei. Okay. Hetkinen! Okei. Okay. Paljain käsin emme voi tuota rikkoa. Tänne pitänee palata myöhemmin. Eiku hetkinen, no siis... Joo, pesäpallomailalla voidaan varmasti rikkoa nuo boulderit, totta kai. Ei, jatketaan paikkoja tutkimista. Mä en jaksa taas kuolla, mut mennään tänne. Musta tuntuu, että me saadaan kuolla. Jos me katsotaan vaikka tänne vessaan, tai jos me vaikkapa... Mitäs? Hittoa! Jää, pysy poissa! Otome! Tohma, auta! Wow! Joo. Tohma! Hei! Hei! Pesäpallon mailalla! Mennään räiskimään. Meidän pitää löytää jotakin, jolla me ajetaan se pois. No meillähän on pesäpallon maila! Come on! Jasmine! Nyt, käytä sitä! Eiku! Me ei menty edes ottamaan. Niin me kuoltiin siinä välissä ja... Dead! Okei, voi hitto sentään. Meille ei sitten ole ilmeisesti mitään. Tulee! Saa... Eiku siis Otome! Vai oliko se Saa Otome? Mä en muista. Hitto, meidän pitää mennä pois täältä. Tai... No niin, noin. Hyvä. Tää jotain sen täällä... Oi vittu. Miten kehtaa tehdä tämän Saa Otomelle? Ota tästä hirviö! Nyt tuli kyllä kunnolla muijalta turpaan. Voi siis... Siis voi perkele oikeesti. Olisiko ollut mahdollista nyt pelastaa Saa Otome? Ei sille, että mä erityisesti välitin Saa Otomesta, joo. Mä kuulostan varmaan tosi ilkeältä. Mut... Siis voi perkele. Mä jäin vituttamaan nyt toi. No! Kai sitten tota... Asiat tapahtuu... Syitten takia. There's a reason for everything. I believe. Joo. Mitäs mieltä muuten ootte siitä, että mä välillä puhun enkkuu sekaan? Koska mun mielestä yksinkertaisesti joidenkin asioiden sanominen enkuksi niin kuulostaa vaan paremmalta. Että kuitenkin kun mä uskon kyllä, että noin 90% ainakin tajuu sen, mitä mä kuitenkin sanon. Siis jos tulee jotain tärkeitä kohtia, mitä mä en osaa kääntää, niin mä tietenkin luen ne enkuksi. Mut sit mä sanon välillä myös, kuten olette huomannut ehkä, niin jotain semmoista aika turhaa. Käydään muuten nyt unikavaran luona seivaamassa. Koska se olisi varmaan hyvinkin järkevää. Odotetaan toki tämän maila ensin. Noin. Oltaisikohan me sillä voitu ajaa se hirviö pois? En tiedä. Nyt on liian myöhäistä miettiä sitä. Mutta siis, ei kai se niinku haittaa, että... Tulee välillä semmoista ns. Turhaa enkkua tähän väliin. Koska se nyt vaan on joku ihme tapa mulla. Englannin kieli kun on omasta mielestäni paljon hienompaa kuin suomen kieli. Ei silleen, että suomen kieli olisi mitenkään niin kuin ns. Rumaakaan, mutta juu, ei sit se enempää. Mitäs täällä? Jasmine, olen toinen sinä. En mä ole koskaan tavanneet, mutta se on meidän kohtalomme. Olen tarkkaillut sinua. Okei. Mistä vitusta tiesit nimeni? You can now use the warp function. Mitäs hittoa tämä on? Ja toi näyttää vähän joltain Pokemon-hahmolta. Warp? Library, no mennään sinne. Mä en edes kattonut, että ollaan kirjastossa. Voi minua. Ja mä syllin näytöllä 5/5. Ja sinä olit siellä oppilashuoneessa. Mä en muista mikä council on tällä hetkellä.
Terve, minä olen Jasmine ja sinä olet rouvakirjasto, eikö siis neitokirjasto? Oh, sinä muistit nimeni. Olen niin iloinen. Kuinka monta vuotta siitä on, kun olen puhunut edes jollekin? No, sä puhuit tos vähän aikaa sitten viime jaksossa kuninkavaralle kai. Hä? Jasmine, voitko olla ystäväni, please? Joo. Etkö halua? I refuse! No ei olla hänen kaverinsa, jos hänellä kerran ei ole kavereita. No oikeesti, olen niin iloinen. Olet ensimmäinen ystäväni. Neiti kirjasto on vähän awkward, vähän noloa. Ehkä kuitenkin haluan tietää sinun oikean nimesi. Joo. No, neiti Jasmine, anna minulle helpompi nimi. Kyllä haluan mahtavan nimen. Saadaanko nyt antaa hänelle nimi? Novella. Mä en tiedä miksi, mutta tekis mieli antaa hänen nimekseen Undulaatti. Mutta mä en kuitenkaan anna, koska se olisi ihan hirveen randomia. Mulle ei nyt hirveästi... No mä annan hänen nimekseen Satu, koska erään ystäväni nimi on Satu. Niin sen takia. Se on mahtava nimi! Kutsu minua tästä edes Satuksi. Ystävä, se kuulostaa hyvältä. Joo, älä nyt kiinny liikaa meihin. Mun pitää lähteä. Pitää tehdä asioita ja... Jasmine, jos koskaan eksyt pulmiin, niin... ja hankaluuksiin, niin tule tänne minun luokseni. En tiedä kuinka hyödyllinen voi olla, mutta... tee mitä pystyn auttaakseni. Okei, kiitos. Jaa. Ja sinne loppu se jumputus. Tai sitten ei. Mielenkiintoisia hyllyjä täällä. Uhujen mukaan niin president Onikabara on piilottanut salaisen salasanan jonnekin. Salaisen salasanan. Hitto miten tyhmältä se kuulostaa suomeksi. Etsin kaiken mikä voi, mutta en löytänyt mitään. Eikö tuo mies pysty tekemään mitään muuta kuin ladata tallentaa tai ladata. joku tulee. Mitä hittoa. Hold down the cancel key to speech or text. Some text can be skipped. Okei. Ehkä ihan kiva tietää. Tämmönen sänky täällä kirjastossa. Musta tuntuu, että... me tsekataan tämä kirjasto, sitten mennään tallentamaan ja lopetetaan tää jakso tähän. Ettei tule ihan liikaa tähän toiseen jaksoon. While exploring, press C or shift to quick save. Okei. Jännää. When you game over, choosing keep going will restart you from your quicksave. No, mehän todettiin se jo. Now, quicksave data will be forgotten when the game is closed. Selvä. Ei mitään hirveän uutta, mutta ihan hyvää tietoa kuitenkin. To open the ring command, it's three categories. Joo, tämäkin tiedetään jo tämmöstä alkupaasausta niin sanotusti. Mut juu, no hetken, ehkä mä nyt kuitenkin luen tän. Esine kuten karamelli, sillä ei ole mitään omaa effektiä. Sinun pitää käyttää sitä. Ja kun olet ottanut sen tai niinku equipannut sen, niin sä pystyt käyttää sitä. Press the cancel key while exploring to... Joo. Confirm key to equip... Oiskohan se nyt sitten space tai jotain? Space. Joo. Ja pieni haamutyttö toisessa kerroksessa ei näytä, eikö siis ei näytä pitävän suolaisista asioista, okei. Okay. Ja nyt mä en oikeastaan jaksa tätä musiikkia. Käy vähän hermoille. Mennään sitten tämän. Mä en pysty niinku edes menemään. Arvatkaa nyt taas mitä. Mä yritin mennä tästä kysymysmerkin kohdalta oikealle päin, mutta meidän pitää mennä koko ajan alaspäin, niin me mennään eteenpäin tässä valikossa. Painetaan confirm keyta ja nyt meillä sitten on pesäpäille mäillä. Pystytäänkö me lyömään sillä? No ehkä nyt, kun ei ole mitään vihollisia vastassa, mutta mennään tänne ja taas tätä musiikkia, mikä soi Mad Fatherissakin by the way, ellette ole jo huomanneet tai muistaneet sen asian. Niin mennään Student Councilin ja tallennetaan täällä. Mä en tiedä, siis
Kai muuallakin voi tallentaa. Mä en tajunnut sitä kovin hyvin, mutta... Kertokaa tosta tallennuksesta lisää, että voiko muuallakin tallentaa. Mä en ihan varma. Katsokaas. Mutta tota, joo, lopetetaan tämä jakso tähän. Mielenkiintoisen näköinen pelialue tässä ja... Vähän vituttavaa tuo kylläkin, että kuolee noin helposti. Mutta katsotaan, mihin tämä johtaa sitten, että toivottavasti pidette jaksosta. Eipä meitsin kannalta muuta, se olisi morjens.